Ja sitten kotimaan jalkapalloiluun. Helsingin jalkapalloklubilla oli jo tänään mahdollisuus varmistaa itselleen tämän kauden Suomen mestaruus. Ja nyt Tomi Seppälä mukana Helsingin Olympiastadionilla. Siniasuiselle Helsingin jalkapalloklubille riitti mestaruuden varmistamiseen tasapelikin ottelussa Turun Palloseuraa vastaan. HJK aloittikin voimakkaasti, näin Tommi Paavola pujottelee Turun puolustuksen läpi ja laukoo, mutta maalivahti Ekerman torjuu. Mutta Paavola ei luovuta ja pallo kulkeutuu lopulta TPS:n Juha Halosen kautta maaliin. HJK johtaa 1-0, kun vasta 13 minuuttia on pelattu. Maali merkittiin Jouko Vuorelalle, mutta hidastuksessa näemme, ettei Vuorela palloon edes koskenut. Tepsilläkin oli ottelussa panosta, sillä se tavoitteli SM-mitalia, joka toisi myös UEFA Cupin edustuspaikan. Tim Suomisen laukauksen maalivahti David Coles kuitenkin torjuu. Ja tästä Kimmo Lipponen antaa TPS:n kulmurin. Klubilla on onneakin, sillä pallo käy jo ylärimassa. Olemme nyt toisella jaksolla. Sami Ylä-Jussila antaa mainion syötön Kimmo Tarkkiolle laitaan. Tarkkio pääsee läpi ja laukoo HJK:n jo 2-0 johtoon. Turkulaiset eivät kuitenkaan luovuta, mutta maalinteossa on vaikeuksia. Jari Vuorio keskittää, Petri Sulonen puskee, Ari Heikkisellä loistopaikka, Kous kuitenkin torjuu ja vielä yrittää Kimmo Lipponenkin, mutta turhaan, Kous torjuu jälleen. TPS saa kyseenalaisen rankkarin, kun TPS:n Marko Rajamäki juoksee HJK:n Markku Kanervaa päin ja erotuomari näyttää pilkkua. Kari Kant kaventaa tilanteeksi 2-1 pari minuuttia ennen loppua. Se jääkin ottelun lopputulokseksi, vaikka HJK:n Tommi Paavola pääseekin vielä laukomaan. Näin HJK varmistaa mestaruuden, vaikka kaksi kierrosta on vielä sarjaa jäljellä. Millä keinoin tuo mestaruus tuli tällä kertaa? No kyllä, tuli tietysti yksi, mistä on paljon puhuttu, niin on tämä meidän tasaisen kova pelaajamateriaali, missä voidaan suorittaa näitä vaihtoja. Siinä on kaksi hyvää puolta. Siinä on se, että pystytään tekemään taktisia vaihtoja, pystytään tekemään myöskin semmoisia vaihtoja, että pelaajat pysyvät koko ajan innostuneena ja motivoituneena, niin se on mun mielestä yksi sellainen avain.